Ei pahus. Mä vaan halusin ruokaa. Ah, niin on tuolla. Oli ne aika lähellä toi partio. Mä olin taas tosi huolimata. Oh. Mitähän nyt tekisimme? Mulla on kyllä aika hyvä kamo. On ihan hyvä ominaisuus tässä pelissä, että voi vetää oikein kamon päälle ja sitten sut vaan nähdään niinku huonommin, etenkin jos on maata vasten. Siluhettihän se on, mikä paljastaa niinku jos taivas on takana ja siinä on niinku joku. Sillä on sinko! Mä haluan singo. Mitä nää tapahtuu? Sinko! Pieni pää. Se pyörittelee tota päätä nyt, niin vähän vaikeeta. No, osua noin. Pitäisikö tuolta sinkoa? Ja noita sinkoja ei saa mukaan. Mikä tässä muuten pitäis? Aha, mun radio! Vain yhden Snakein tähden. No. Mene sylppy ylös siitä. Ettei tää mene yhtään hyvin. Ei mennyt yhtään hyvin kyllä nyt äsken. Täytyy hoitaa haavakin jossain vaiheessa. Tuossa olisi taas Sergei kyllä. Okei, ei ole haavoja. Jännää.
hyvä kamoni ei nähne. Ai mulla ei ole enää tainnutuspateja. Huonompi juttu. Tälle kaverille siis. Eikä. Jalkaa. Pistoolilaukauksia. Kaksi lippaalista tohon noin. Mitäs multa löytyy? Pistoolilaukauksia kyllä pitäisi jostain löytyä. SVD olisi ollut tosi jees, mutta mä halusin vetää tän pasifistisesti ja se ei oikein onnistunut. Änkkärin saa M16 itse asiassa. Joten jos nyt ihan oikeesti mentäs silleen niinku hiippailemalla. Änkkärissä ei ole kyllä hirveesti noita noin niinku laakeja. Okei. Täältä ei löydy muuta. Kalasnikoviin ei ollut änkkäriä. Eli täällä pystyy ryömimään näissä tunneleissa kanssa. Katsotaas mitä täältä löytyy. Savukranaatteja. Haulikonammuksia. Okei. Joo. Salaojaa putkee pitkin vaan kannattaa edetä. Tää meni nyt niinku vahvasti, että taitaa tulla. Se oli vahinkolaukaus. Pauksin M16. Hei, tää menee kyllä. Osus nyt johonkin. Mä oon ampunut niitten kaikki. Deep cut bleeding. Disinfected.
Neulotaan itteen ja sitten panda käsiin. Mikä puuttuu? Deep cut. Okei, paina sinne. Vaanko eti jos näitä löytyisi noita tainuttavia ammuksia tai nelivitosia ammuksia. AK-ammuksia näköjään. Että kannattaisi ehkä tuhota näitä näin niinku... Näitä tosiaan niinku tukikohtia täältä. Miten? Kyllä mä mielestäni osuin sen pää. Nää niinku... Collision boxit taas ihan miten sattuu. Noni, viimeinkin. Oli muuten todella huonoa toimintaa. Jaha, niinpä tietysti. Ikävät arvet kyllä. Some rest. I'll be fine. It's just that playing these two roles hasn't left me much time to sleep. Where'd you get those cuts? The Colonel. He found out? If he knew, I'd be dead already. No, this is his hobby. Noista viilteleminen. He gets pleasure out of making people suffer. Mukava tyyppi. Scum. Look that strange to you? No. I'm the same way. Scars all over. Can I see? No. Where'd you get this one? I got it after defecting to the Soviet Union. I don't think so. It's older than that. Code breaking is a desk job. Where'd you get this kind of scar? You really want to know? Hmm. Well, too bad.
A girl's gotta have some secrets, you know. But enough vähän isot kädet tulla. You've gotta get going. The phase 2 trial of the Shagglehot is about to start. And it looks like someone might be coming to spoil the party. Khrushchev? His forces are on their way here. The Colonel is gathering his troops together to meet them. If we don't get a move on, the security will be even tighter than it is now. You'll need this key. It unlocks the door to the underground tunnel. Once you're in there, you can follow the tunnel to get inside Groznygrad. Better take these two. They should come in handy. And take this too. What is it? The food of the future. A well-balanced meal for the space age. It's good to eat some real food once in a while. Mikroateria. I'll bet if I kissed you, you'd taste like a wild beast. Myrkylliseltä käärmeltä maistuu. Do you know where exactly in Groznygrad Sokolov is located? He's in the heart of the fortress, the weapons lab. The weapons lab is divided into three wings. There's the east wing, which houses the research facilities. Onko tää sama paikka kuin Metal Gear Solid vitosessa? The main wing where the weapons are assembled. That's where the Shagglehot is. Finally, there's the west wing, which is connected via a passageway to the main building. That's where Sokolov is. To get in, you'll have to enter the main wing from the east wing. Then, go through the passageway on the second floor of the main wing. The west wing of the weapons lab. Got it. There's just one problem. Not again. The west wing is protected by the highest level of security. You need to be Colonel class to get in. Colonel class? Here. Look at this picture. Major Ivan Rydenovich Rykov. Pretend you're him. How do I do that? No, pistät irti leikatun naaman päähän. You look similar from behind. They won't know the difference. Your face might be a problem. So joo. You just have to figure something out. He should be somewhere in the east wing. All right. But how am I supposed to escape once I get Sokolov out of there? Command said you're supposed to have something ready for me. And I do. There's a lake 30 miles north of here. I hid a wig there. A wig? It's a state-of-the-art ground effect vehicle. A ground effect vehicle? I can't fly one of those. That's okay. I happen to be an excellent pilot. Niinpä tietysti. Taking off from a lake is trickier than it looks. It's not like riding a motorcycle. You've got to be more delicate. Of course I will. You've seen how good I am with the bike, right? Right. You handle the escape then. I'll head for Groznygrad. Wait a minute. There's something I wanted to ask you. What? What's the story between you and the boss? She was like a mother, and my master. And your lover? It went deeper than that. Deeper? Half of me belongs to the boss. Do you love her? No, nothing like that. Do you hate her? Does it have to be one or the other? Love or hate? No, en soturi, minä en kykene tunteisiin. Between a woman? You bet. For 10 years, we lived and died together. You couldn't possibly understand. And you think you can kill her now? Pakko. That's your mission, isn't it? Assassinating the boss? Snake? Is there anyone you like? Someone Jaha. Special? Niinpä tietysti. I've never been interested in other people's lives. You were interested in the boss.
She was different. Really? How do you feel about me? I should be asking you the same question. Mikäs se olikaan pääskys, Ansa? I can fall in love, if it's part of the mission. Even with you. Aha. Snake? Jota tarvittiin pääskysiksi kutsua, jotka tosiaan Huna ja Ansoja järjestää. What's wrong? Jaha. Onko se kasa mun järjestämiä ruumiita löydetty viimeinkin? Jaha, siinä se on. See you around, Snake. Take care of yourself. Tiesä oot saanut vuorelle ton moottoripyörän. Hurry back and play my other part. Are you going to be okay? Not sure. They're not stupid and they know there's a spy. There's no way you could have gotten this far all by yourself. Totta. Aha, tonne kun pitäis lähteä. Tankkeja löytyy. Eversti. Harrastuksissa. Jaha. Jaan ei tainnutkaan tykätä tosta mitä Granin auttoi. Did he talk? Ai, tää on kuulustelu. He died before I could get it out of him. Jaha. Ei sitä kuulustelua näin hoideta. Look at this. A transmitter? Exactly. Planted to keep someone informed of his location. But does this mean Granin was the spy? Perhaps he was being used by someone else. Perhaps. This man was our comrade. Comrade or not, he's of no use to us now. I don't approve of your methods. I don't need your approval. I'm in command here. Iso tyyppi. And that nuclear shell? Still feeling sore about that, are you? What are you gonna do? Report it to the authorities? This is war, Major. A cold war, fought with information and espionage. We must root out spies wherever they hide. It is kill or be killed. Potential threats must be weeded out. Your feelings are a menace to the unity of our organization. Someone is guiding the enemy's hand. A single man can only accomplish so much. Make no mistake, there is a spy among us. But casting suspicion on our own comrades. The C3 explosives have been stolen. You think it was the American? No. He could not have reached this fortress yet. Then who? I'd be careful about suspecting your own men. Boss! Where have you been?
The fear and the end have fallen. Näin pääsi tapahtumaan. CIA dog? That leaves only the Fury. How can the legendary Cobras be beaten so easily? He's good. Fallen for him? Don't worry. I'll take care of him. What is he after? Must be more than just Sokolov. America is out to destroy the Shagahat and get its hands on your inheritance. The Philosopher's legacy. Huh? Mm. Impossible. The legacy, it... Then they're out to kill me as well. Colonel, tighten the security on this place. He's coming here, I'm sure of it. I'm gonna get the data. Hevonen on vähän ehkä low poly. Tästähän on niinku remasteroitu versio, mutta se on pachinko-automaateille Japanissa tehty ihan oikeesti. Tää epäilee. Sillä moottoripyörä. Oh, sillä moottoripyörä. Joo, moottoripyörä, saappaat ja jalka. Tätä tietää muuten. Se on hyvä, kun siitä on niin pitkä aika, kun mä oon pelannut tätä viimeksi. Ei enää muista, miten tää meni täysin. Sitten. Aika tallentaa. Mennään siitä hiljakseen. Vaikka mä täältä ammuin kaikki, niin... Saattaa olla vielä jotain jäljellä, niin kuin onkin. Liekin heitin tyyppi. Nää ikäviä. Okei, änkkäri M16. Ja missään se oli se paikka, mihin piti mennä. Okei, eli tämä on tämä paikka. Mä olisin voinut nää räjäyttää itse saman tien, kun tuli niinku riahuttua, mutta ei tullut siinä vaiheessa mieleen. SVD on ihan kätevä kyllä, mutta se pitää vaan niin paljon mökää. Noi, nyt päästiin tunneliin. Jaha, tuleeko pomotappelu? Tätä tulla pomman tappelu.
toi ku kiva. Herra Exterminaattori. Voi ku kiva. World set ablaze. Kiva. And do you know what I saw there? Fury. A great and terrible fury at being alive. Now you're going to feel the scorching heat of that horrible. Ei kuulosta ihan loogiselta. Tätä sitten tosiaan jauhetaan, kunnes kuollaan. Haulikko saattaisi tehdä muuten ihan kivan määrän vahinkoa tuosta lähietäisyyden. Claymore, siinä on se ongelma, että saattaa astua itse siihen. Ei, sun piti hypätä eikä jäädä siihen makaamaan siihen liekkiin. Tää on kyllä ikävä tilanne. Hyvä.
Baby Burn. Ei, hyppäs perään ja liekitti tosiaan. Ah. Tätä ei ehdi kyllä hirveesti enää jauhamaan. Ja taas täytyy säätää ase. Täytyy jatkaa seuraavalla kerralla tästä pomon tappelusta. Ouch. Tuo oli tyhmästi tehty. Siinä oli bensatynnyri vieressä. Se on tietysti hyvä, jos puku menee rikki. Syös muuten vähän granaattia tässä vaiheessa. Kyllä liian paljon vahinkoa tässä näin äsken. Sainko mä sen? Onnistu! Sacrifice on laita äkkiä oikein kunnon. Astu pommiin. Bossi on jo viimeinen jäljellä. Ei. Okei, Soro on vielä. Box. Burn, baby, burn. Do you read me? I'm coming home. I see the earth. Yeah, boys.
bunkeri romahti. Ei nyt sentään, mutta melkein. No niin, nyt voisimme muun muassa hoitaa haavat ja tallentaa. Oli vähän niin kuin sillain tulinen kohtaaminen, jos saa sanoa. Ja meillä aikakin alkaa loppua. Tästä täytyy lähteä muihin rientoihin. Eli en tänne pidempään pelaa. Aina aloitan vähän aikaisemmin, jos on menoja. Ja tosiaan niin kuin katsoo sitten huomisesta. Sunnuntai-pelailut on vähän sillä että ne ei meinaa onnistua, kun on niin paljon tekemistä. Että niin tällainen juttu tällä kertaa. Mutta hyvä, että päästiin täällä. Mä mietin jo, että tarviiko toi pomo säilyttää seuraavaan kertaan, mutta ei tarvinnut. Ei muuta kuin hyvää viikonloppua kaikille sitten. Niin. Snake, you know the bridge on the River Kwai? Haven't seen it. It's about a group of allied prisoners in Japanese-occupied Burma in World War II who worked together to build a bridge. Under the leadership of an English officer, the prisoners and the Japanese gradually bring the project toward completion. But at the same time, the allied forces are hatching a plan to blow up the bridge. War and futility go ahead. Kwai-joen. I suppose so. Silta. I didn't think you were the type to go for war movies, though. Actually, this guy invited me to go see it with him. A date? I guess you could call it that. Sota-elokuva katseessa. Still, you just don't seem like the type. Well, he seemed to like war movies. He was a Navy boy. I was still an intern back then. They brought him in with a broken leg. He said, when I'm all healed up, will you go see a movie with me to celebrate? If it's okay. He was so shy. Where is he now? With the 7th Fleet. I see. Moro!